3 vuotta sitten olin vähän hukassa elämässäni, etsin omaa polkua, enkä oikein tiennyt minne mennä. Ja sitten Tampereen työllisyyspalveluiden kautta löysin tämän ETAPin luontopolkua eteenpäin -hankkeen. Ja tässä on mahdollista jokaisen nuoren löytää oma polku elämäänsä. Luontopolkua eteenpäin -työpajalla koen, että saa ihan aidosti olla se oma autenttinen itse, mikä on. Ja sai olla rikkinäinen, mutta siitä huolimatta olla toiminnassa mukana ja kokeilla eri aloja. Mulla alkoi vähän hahmottua, mitkä on ne mun omat voimavarat ja vahvuudet. Tajusin, että voin hakeutua nuoriso-ohjaajaksi. Pääsinkin kouluun, valmistuin sieltä. Siinä kohtaa päätin perustaa yrityksen. Sen lisäksi mä myös tällä hetkellä toimin itse ohjaajana tänä luontopolkua eteenpäin -työpajalla ja koitan auttaa nuoria eteenpäin heidän omalla polullaan.